Let it begin. Let it begin. Let it begin. Kansalainen Jane tästä aamukahvin äärestä, morjesta. Ja täällä toisenaan puhuvana päänä on mun rakas vaimo, mutta katse kohdistuu vaan tällaiseen hirveeseen komistukseen tässä. Joo. Kahvikuppi eteen. Kahvikuppi eteen. Huomasin just, että ei kaikista mikään trendikkään paita sattunut, mutta ei se mitään. Mennään tällä, kun on nyt tämmönen köyhyysteema tässä, niin tämmönen virttynyt teepaita. Villapaita. Villapaita, niin justiinsa. Mutta asiasta kukkaruukkuu. Tuossa aamulla mulla on tapana ollut aina katella vähän jotakin podcasteja, ajankohtaisohjelmia. Nyt oli sitten tuo puheenaihe vuorossa ja siellä oli sitten näistä valtion tai siis työllistämistoimista tuo perussuomalaisten Mikko Bergblom, jos nyt en oikein muista, pahoittelen jos tuo sukunimi meni väärin. Ja sitten SDP Lauri Lyly. Ja siinä sitten väännettiin sapelia ja peistä, että onko työllistämistoimet ollut hyviä ja kurjistamistoimet hyviä vaiko eikö. Ja sitä tässä olen miettinyt henkilökohtaisesti, mutta myöskin rakas vaimoni on sitä joutunut tuon oman projektinsa puitteissa vähän miettimään omalta osaltaan. Ja tässä oli ihan hyvää keskustelua aikaisemmin, eikö ollutkin? Oli. Saahanko mä retusoitua siitä jotain? Sanoit, että sä haluat nauhoittaa tämän siinä vaiheessa, kun mä sanoin, että onneksi lapsen sukset ja takit on sävyyn. Joo, kyllä. Mutta tosiaan palataksemme tuohon aikaisempaan puheluun, keskusteluun, niin siinä mä just miettinyt sitä, että tuossakin palattiin tuohon finanssikriisiin 2007-2008 ja monet muistaa myöskin, että samaisina vuosina siinä kävi sillä tavalla semmoista isoja rakenteellisia juttuja oli se, että Nokia pikkuhiljaa hävisi Applelle tuon taistelun. Ja sitten tuli Microsoft osti sen ja monet muistat loppuu historiaa. Sittenhän se Nokia käytännössä Suomesta hävisi. Ja sitten myöskin metsäteollisuudessa tapahtui sitten sellaisia juttuja, että nyt en muista minä vuonna Voikkaan paperitehdas esimerkiksi ajettiin alas, mutta siellä kävi kanssa sillä tavalla, että pikkuhiljaa Suomessa hyvin puksutellut metsäteollisuus niin alkoi sitten hiipumaan ja oli siinä 2000-luvulla alkanut jo hiipumaan. Ja sen sijaan, että me jotenkin itselle semmoinen, että siirrellään vuosi toisensa perään niin kuin pilkkua oikealle ja vasemmalle, otetaan nytten tuosta vähän ansiosidonnaisesta sinne ja annetaan sitten vähän eläkeläisille tänne. Niin se iso kuva on se, että meillä ei semmosia Nokioita enää ole. Meillä ei semmosia enää paperiteollisuuden isoja työllistäjiä ole, jotka makso saunalisiä ja kaiken maailman hilavitkutin lisiä ja hyvää palkkaa sen lisäksi. Mutta kenellä on hyvä palkka, anteeksi nyt, siis palkkio tähänkin mennessä? Kansanedustajille. Se ei ole kyllä muuttunut suhdanteiden mukaan. Et me puhutaan edustuksellisesta demokratiasta, mutta sille kansanedustuslaitokselle ei ole tehty mitään uudistuksia, jotka seuraisi aikaansa. Se on niin, pyhä lehmä, mihin ei se koske. Niin. Ja niinpä meillä oli tässä vähän mietittiin sitä, että
kansanedustuslaitoksen niin kuin olisi aika uudistautua, vai mitä? Kyllä. Ja kokee vähän, mitä on tavallinen elämä. Että kyllä, jos kansanedustaja luulee, että, tai vähän korkeampikin henkilö, että maito maksaa 30 senttiä, niin sitten se on aika kaukana tästä arjesta. Niin, eli tässähän nyt viitataan siihen Sari Essayahin tenttaamisen tuossa presidenttikilpailussa, kun siinä oli, että mitähän tuo maitolitra mahtaa maksaa. Ja täytyy sanoa, että Sari Essayah ja siitä huolimatta arvostan todella paljon poliitikkona. Ja hän on erittäin niin kuin asiaihminen ja perillä monesta asiasta ja niin kuin kokenut sydämellinen, maltillinen poliitikko. Ei ole kysymys siitä, vaan on kysymys siitä, että hän omaa rehellisyyttään, niin kuin, eikä me siitä haluta häntä tässä rokottaa, mutta omaa rehellisyyttään hän osoitti, että miten pihalla kansanedustaja on tavallisesta arjesta. Kun kysymys jokainen kansanedustajakin ymmärtää, jos oikein niin kuin monet on kuitenkin tehnyt ihan perustuunia siellä uskon ja otaksun ja muistelen näin, se, että kysymys ei ole vaan siitä pelkästä palkkiosta, mutta jos me ajatellaan tavallista niin kuin matalapalkkaista ihmistä, se saa sen minäkin asiakaspalvelijana muutama vuosi sitten, niin minä sain peruspalkka, brutto oli sen 1650, jos nyt en ihan hirveästi. Osa-aikatyössä. Koko aikatyössä, varkaudessa. En nyt halua mainita firmaa, mutta niin. Se oli, sitä voi kutsua matalapalkka-alaksi, plus tietysti sitten lisät. Ja siinä se. Ei tule taksietuja, ei tule toisesta kämpästä mitään. Ja taisi olla työmatka vielä 60 kilometriä, kun työhönottoalue on 80 kilometriä, niin siihen vielä matkakulut päälle. Niin, kyllä. Matkakulut päällä. Ei tule mitään kaiken maailman muita etuja, mitä esimerkiksi Sebastian Tynkkynen silloin aikanaan ansiokkaasti kertoili somekanavillaan, että mitä kaikkea niin kuin kansanedustajat saakaan. Niin jos kaikkien näiden etujen yhteisarvo, niin se on vielä enemmän kuin se pelkkä palkkio, mistä sitten otetaan jonkun verran sitten valtiolle takaisin. Niin se, että tuo suhdanteet muuttuu, maailman poliittiset tilanteet muuttuu, ja niin kuin monissa niin kuin 90-luvun lamaa, niin siihen liittyy, me ei todellakaan eletä tynnyrissä, me ei eletä omalla saarellamme, jossa niin kuin tavallaan meidän joku typeryys määrittäisi lamaan maailmaan tai huonon suhdanteen, vaan yleensä ne on tuolta jostain jenkeistä siellä sekoillaan uusien rahoitusinstrumenttien kanssa ihan huolella ja sitten lait sitten raahaa ja rajoitukset raahaa perässä ja sitten onkin jo kaikki niin kuin maailmassa ihan sekaisin. Ja siitä sitten niin kuin Suomessa kärsitään. Mutta se, että niin kun jokainen tajuaa sen, että raha on vaan semmoinen pakollinen paha. Ja se on sitä ihan samaa kansanedustajalle. Että se, että jos on huono suhdanne, niin ilman muuta myöskin kansanedustajan pitäisi tuntea se nahoissaan. Eikä sillä tavalla, että no meillä on nyt tämmöinen erillinen. Ja siellä on vielä säästöt ja suojamökit ja niin. Kaikki, että mistä ei tarvitse kuule vielä luopua. Kyllä, kyllä. Ei niin kuin tämmöisellä, joka on niin kuin vähän aikaa ollut työttömänä. Puhettakaa sitten, että jos sä oot ollut 5 vuotta työttömänä, ei sulla ole mitään puskureita. Sulla on kaikki syöty. Hyvä, jos sinä pystyt autoa pitämään.
Ja monissa työpaikoissa, kun sä katsot tosiaan tuossakin, Lauri Lyly niin sanoi, että meillä on Valtiaralla 300 000 työtöntä ja työpaikkoja, minkä verran niitä ilmoituksia on. Ehkä joku, nyt en muista hänen ilmoittamansa luku, olisiko joku 50 000, 80 000. Niin sehän tarkoittaa sitä, että työnantajana sä pystyt tällä hetkellä jo ottamaan niin kuin kirsikat kakun päältä. Ei sun tarvi välittää, että millä se ihminen, joka se nyt saa sen työpaikan, niin on sen oman porssensa maksellut ja pystynyt vakuutukset ja kaikki siihen maksamaan sillä aikaa, kun se on ollut työttömänä. Niin tavallaan toinen ehdotus kansanedustuslaitoksen muuttamiseen niin olisi se, että oikeasti nämä kansanedustajat sen 4 vuoden toimikauden aikana, niin ne joutuisi, sanotaan porrastetusti sillä tavalla, että ei tietenkään, että kaikki kansanedustajat, koko kansanedustuslaitos olisi kiinni ja kansanedustajat lähtisi tekemään tavalähärin työtä, mutta heillä olisi kuukauden mittainen edes... Vaihto-oppilaaksi, niin, palkka-alalle. Niin, vaihto-oppilaaksi matala palkka-alalle. Eikä mihkään, että itsellä kutsumus siihen alaan, vaan silleen, niin kuin työkkärin määrää meillekin. Niin. Jos ei kiinnosta yhtään joku vitsi ikkunapesutyö, niin työkkäri voi sanoa, että nyt sua kiinnostaa. Niin, niin kyllä. Ja kaikki omat varat jäädytettäis, kaikki sulla ei ois... Sä eläisit jossain lähiössä sillä palkalla. Eikä harrastassa. Niin, niin. Niin se tois semmoista pientä reality-tsekkiä, koska... Aina se paradoksi on nykyään siinä, että se pieni vähemmistö, joka on sitä niin kuin high-endia jo sen, just sen palkan takia, niin... Ja tietysti pitää hakea myös 4 työpaikkaa. Niin, kyllä. Kuukaudessa. Kyllä, just näin. Siis kaikki tämmöiset, mitä työkkäri velvoittaa. Ja silleen, että sulla ei ole läppäriä itsellä, sun pitää käydä kirjaston koneella tekemässä se. Niin, siis kaikki kerta kaikkiaan, että sen tuntee nahoissaan, että nyt olen työtön työnhakija. Niin se antaisi pientä semmoista niin kuin silmien avautumista, eikä sillä tavalla, että pieni... No, duunit vaihtoo. Niin. Jos on vaimot vaihtoo, niin duunit vaihtoo. Niin. Pieni eliitti. Se nytten se päättää. Ei mitään käsitystä maitolitroista, ei mitään käsitystä semmosesta niin kuin matalapalkkaisen elämästä. Että siellä ei ehkä tule liikuntaseteleitä, siellä ei ehkä tule taksietuja, siellä ei ehkä voi valita, että laitanko nytten 500 euroa rahastoon. Joo, no mä maksan toisella 500 kesämökkiä. Sitten toisella 500 sijoitusasuntoa. Ja lasten harrastukset ja kaikki muut perheet. Niin, niin. Että tervetuloa vaan sitten niin kuin joukkoon. Ja sitten osa kun sitä, että no, että pitäisi nostaa kansanedustajien palkkiota, että saataisiin niin kuin oikeita niin kuin asiantuntijoita, niin yritysmaailma pyörii aina yritysmaailman ehdoilla. Ja siellä maksetaan palkkaa sen mukaan, mitä pystytään, mitä niin kuin jää käteen. Mutta se, että kansalaiset rahoittaa kansanedustajien palkkiot, niin siihen ei voi soveltaa niin kuin yritysmaailman lakeja. Koska sen jälkeen, kun se kansanedustajuus päättyy, niin jokainen voi sinne yrityselämään sitten sujahtaa. Ja saako ne vielä jotain suojarahaa tai jotain, kun ne kausi päättyy, niin palkkaa vielä? No sitä on onneksi, niin kuin siitä on jo, niin kuin, että se on sen muutaman vuoden se mikä sovellusraha, sopeutumisraha, niin. Mutta silloinhan sekin oli ihan, että 4 vuotta oot, niin saat loppuelämän jotain kansanedustajan eläkettä, mikä oli aivan älytöntä ja epäoikeudenmukaista. No aivan älytöntä. Jos myös saadaan matalapalkka-alan jälkeen palkka seuraavan kuun 15 päivän, niin myös saadaan mitään rahoja siltä seuraavalta 2 kuukaudelta. Niin, kyllä. Mutta... Niin siinä on sopeuttamista.
Mutta se, että sitä on onneksi muutettu, mutta enemmän pitäisi kansanedustuslaitosta muuttaa. Silloin tulisi sellaisia päätöksiä, jotka tuntuisi ruohonjuuritasolla niin pitkään, kun se on semmoinen, että pyöritään Arkadian mäellä ja mietitään, että no ei vitsi, että elämä on kyllä aika kivaa. Niin se on ihan varma, että tulevaisuuden näkymät on pikkusen eri kuin ihan sitten täällä, kun yrität. Sen niin kun minä justiinsa hain töitä ja sain, että no emme valinneet sinua toiselle kierrokselle, hakijoita oli 299 ja työpaikkoja oli 1. Että repikää siitä. Kiitos, moro.